Seuraa mun rakennekynnen huolto ylämuotilla. Kokeillaan huollossa trendaavat saippuakynnet kuivakukilla. Lily Nails on saapunut vihdoin ylämuotit ja nyt kokeilen, miten näiden kanssa voidaan huoltaa kynnet. Valitse aina hiukan iso ylämuotti, jotta geelille jää tarpeeksi tilaa. Pohjatyöt on jo tehty ja luonnonkynnellä on myös pohjageeli. Muotteja tulee muokata sopivaksi kynsivallien alueelle. Helpoin tapa tähän on käyttää saksia. Merkitään, mihin asti geeliä halutaan. Pakkauksessa oli 8 eri sävyn kuivakukkia. Tuli valinnan vaikeus, mitä sävyä haluan kokeilla itselleni. Ohut kerros Builder Crystal Clear geeliä. Crystal on joustava kirkas geeli medium viskositeetilla. Kukat oli helpoin asetella geelisiveltimellä. Geelisiveltimissä koko kuusi on mun suosikki. Pikakovetan kukat paikoilleen ja lisään hieman geeliä. Ylämuotti paikoilleen ja pikakovetus Lily Nails minilampulla. Käytän minilamppua todella paljon salonkityössäni. Loppukovetus 60 sekuntia. Tahmat pois. Viimeistellään sähköviilalla reunoja pois tarpeen mukaan. Viimeistellään 150 krittisellä käsiviilalla. Korjataan huollossa tarpeen mukaan C-kaari sähköviilalla. Puhdistusharjalla ja cleanserillä. Lily Nails High Shine